tuolla Kallen ojatuoliin, jota tehdään tammikuun puolivälissä vuonna 2015. Talvisena päivänä siis. Niin, nyt ei ole haastateltava, ei ole nojatuolissa, vaan istutaan pöydän ääressä. Ja tarkoituksena on puhua vammaisliikettä pitkään askarruttaneesta asiasta, eli YK:n vammaisten sopimuksesta, joka nyt joulukuussa meni eduskuntaan. Ja Kalle, sinä olet tässä nyt päähaastateltava ja sinä olet ollut mukana aivan alusta, jo niistä ajoista saakka, kun itse asiassa tätä ruvettiin jo esiasteella suunnittelemaan 1980-luvulta. Voisitko kertoa näistä varhaisvaiheista, jotka ennakoi tämän sopimuksen tuloa? Varhaisvaiheessa, niin se oli 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa, niin puhuttiin siitä, että tarvittaisiin vammaisten ihmisoikeussopimus samalla lailla kuin oli lasten oikeuksien sopimus ja naisten oikeuksien koskeva sopimus ja eräitä muita. Ja silloin tätä yritettiin saada käyntiin ruotsalaiset, ja silloin Ruotsi oli vahva näkövammainen vaikuttaja Bengt Lindqvist, joka oli Ruotsissa sosiaaliministerinä. Mutta se silloin ei ollut aika vielä valmis. Monet hallitukset vastusti sitä, ja sit silloin 90-luvun alussa ei saatu sopimusta aikaan, mutta silloin käytiin viimeistä keskustelua ja tämmöistä mahdollisuuksien yhdenvertaistamisesta. Ja siitä syntyi sitten lopulta asiakirja. Mä en muista vuotta 90-luvun alkupuolella, joka ei ollut millään lailla sitova, mutta kuitenkin sen tavallaan perusteet siitä, minkälaiset asiat vammaisten kohdalla pitäisi olla kunnossa. Ja sitähän Suomessakin käytiin aika paljon keskusteluja, ja valtakunnan vammaisneuvosto laati vammaispoliittisen ohjelman sen perusteella. Ja tämän vammaispoliittisen ohjelman seuranta on tehty tämän vanhemman asiakirjan pohjalla. Mutta tämä prosessi kyllä sitten lämmitetään sopimuksen käynnistymistä. Nämä kokoontumiset siellä New Yorkissa oli suuria myöskin tämmöisiä vammaisten eri puolilta maailmaa, kehitysmaista ja muista maista ja kehittyneistä maista saapuvien vammaisten yhteisiä tapaamisia. Tämä oli valtava tilanne. Kynnissä oli mukana näissä heti alusta alkaen, ja itse asiassa me oltiin käsittääkseni ainoa suomalainen vammaisjärjestö, joka oli rekisteröinyt näihin kokouksiin. Oli siellä muutenkin käymässä. Ja tietysti suomalaisia on kansainvälisessä vammaisjärjestössä. Muistan, että Kuurien liitto, Liisa Kauppanen, oli hyvin vahvasti maailman Kuurien liiton edustajana näissä keskusteluissa mukana. Mutta se oli todella mahtava tilaisuus, kun siellä oli vammaisia tupa täynnä. Kaikkea mä en mahtunut saliin, että se oli sitten aulassa ja muualla. Se oli aikamoinen voimannäyttö. Ja valtioiden edustajat varmaan häkeytyivät siitä, että näin paljon vammaisia ihmisiä on ajamassa omia asioitaan. Ja vammaisjärjestöt osoitti silloin kypsyyttä sillä lailla, että perustettiin yhteisiä keskusteluryhmiä, missä näitä asioita ajettiin niin kuin yhteisvoimen. Se oli sitä aikaa vielä tuo Landmine Survivor -kansainvälinen järjestö. Oli saanut aika paljon rahaa ja heillä oli voimavaroja koota näitä kokouksia, sihteeristöä ja valmistaa asiakirjoja myös toisen puolesta, niin kutsui aina sitä sanottiin Disability Caucus. Tällainen kokoontuminen, jossa sitten sovitettiin näkemyksiä yhteen ja pystyttiin aika lailla yksimielisesti esiintymään sitten siellä valtioiden, missä valtioiden edustajat istuivat salissa. Ja siihen sattui kyllä onneksi, että siinä oli nämä YK-valvonnan neuvottelujen vetäjä syviä diplomaatteja, jotka olivat oikeasti kiinnostuneet asioita, eikä niitä diplomaatteja, jotka ei niin tuon taivaallista löytänyt vammaisten ihmisten oikeusta. Joita ikävä kyllä on riittänyt. No, 2000-luvun alussa sitten siirryttiin kansainvälisesti uudelle asteelle, ja Suomikin oli mukana, tai itse asiassa kynnys oli mukana näissä alkuvaiheissa, kun mentiin niin kuin jonkin verran eteenpäin tässä pitkässä prosessissa. 2000-luvun alussa niin näitä oli keskusteltu
olisi sopimus mahdollista, niin Meksikon hallitus tekee aloitteen YK:ssa, että pitäisi saada vammaisten ihmisoikeussopimus. Ja kun joku valtio teki aloitteen, niin toisten maiden oli reagoitava siihen. Ja silloin tuuli kääntyi ja YK:ssa perustettiin tämän YK-kielen ad hoc komitea, työryhmä, joka rupesi suunnittelemaan, minkälainen sopimus voisi olla. Ja se oli aika iso prosessi, että käytiin siinä, että YK:ssa kokoontui kaikki jäsenvaltiot, oli kutsuttu yhteiseen palaveriin, ja myös vammaisten järjestöt ja vammaistyötä tekevät järjestöt kutsuttiin YK:n kokoukseen, missä keskusteltiin. Tietysti jäsenvaltion edustajat käytti virallisia puheenvuoroja. Ja vammaisjärjestöjen edustajat saivat aina istuntojen lopuksi sanoa sitten muutamia omia näkemyksiään. Ja tämä käynnistyi 2000-luvun alusta. Ja se oli 2 kertaa vuodessa, oli 2 viikon kokous, missä näitä keskusteluja käytiin. Ja asiat lähti menee yllättävän nopeasti eteenpäin. Ja nyt täytyy palauttaa mieleen yksi ikävä asia. Euroopan unioni vastusti alkuvaiheessa tämän sopimuksen aikaansaamista ja Suomi sen mukana, että suhtautui erittäin. Kyllä, erittäin pidättyväistä, eikä kannustanut, mutta sitten kun rupesi näyttämään siltä, että YK-jäsenmainen enemmistö joka tapauksessa haluaa jonkinlaisen sopimuksen aikaan, sitten Euroopan unioni ja Suomi sen mukana otti myönteisen kannan. Mikä oli Euroopan unionin motiivi tässä? No jotenkin, heidän motiivia on, mutta se näytti siltä, että he pelkäsivät uusia sitoumuksia, uusia vaatimuksia. Ja siihen aikaan vielä niin kuin Suomessa ja Pohjoismaissa ei uskottu niin paljon vammaisten ihmisoikeuksiin, vaan tähän sosiaaliseen hyvinvointivaltioon, että meillä on palveluja, joita viranomaiset antaa, joka ei ole ihmisoikeusperustainen lähestymistapa. No, Suomi allekirjoitti sopimuksen 2006, mutta sitten tästä allekirjoituksesta ei seurannut oikeastaan käytännössä juuri mitään. Se on ollut hirvittävän pitkä tämä prosessi eteenpäin. Tämä on ihan nolottanut, kun on sinunkin kanssa reissannut maailmalla ja on kysytty, että no mitä on tapahtunut. No ei mitään. Mistä tämä hirvittävä hitaus on johtunut? Tämä on kaikki spekulaatiota. Mutta mä luulen, että mun arvio on, että yksi syy on siinä, että vammaisasioita ei Suomessa ole opittu näkemään ihmisoikeuskysymyksiä. Tämä on niin kuin hyvinvointikysymys ja palvelukysymys. Ja ehkä joskus vähän tulee tämmöinen hyvän tekeväisyyskysymys, että myydään joulukortteja ja arpoja ja järjestetään vammaisten asioita. Mutta Suomessa on nähty sitä, että kun, jos vammainen ei pääse johonkin tilaan, että se on mikään ihmisoikeusasia. Se on vaan huono tjätä, bad luck, niin kuin Amerikassa sanotaan. Tämä on varmaan yksi tekijä. Toinen tekijä on se, että tämä sopimus on valmistu yllättävän nopeasti. Harvoin YK-sopimusta on saatu niin kuin 5 vuodessa kasaan. Ja vielä näin mullistavaa laatua olevaa. Että se ehkä yllätti kaikki vastustajatkin, että se on edes saavutettu. Ja silloin 2006 Suomi allekirjoitti ensimmäisten valtioiden joukossa. Se oli maaliskuussa silloin YK:ssa avattiin ja tämä allekirjoittaminen tarkoittaa sitä, että Suomi periaatteessa hyväksyy ja Suomi ryhtyy ratifioimaan tätä sopimusta. Ja tämä ratifioiminen tarkoittaa sitä, että sitten vasta kun on ratifioitu, eli eduskunta hyväksyy tämän sopimuksen, tästä sopimusta tulee osa suomalaista lainsäädäntöä, silloin sitä pitää noudattaa. Mutta sitä ennen, mistä tilanteessa vielä ollaan, niin Suomi ei saisi toimia tämän sopimuksen vastassa. Se on periaatteessa hyväksymässä. Sehän, mikä mua on askarruttanut, on se, että monet hyvin köyhät maat on ratifioineet tämän sopimuksen ilman, että ne oikeastaan niillä on mitään edellytyksiä noudattaa sitä. Niin mitä sä tästä ajattelet? No jo, tässä on maailmalla erilaisia lähestymistapoja. Monet maat on ratifioinut sen ja ajatellut, että ne rupeaa sen jälkeen korjaamaan lainsäädäntöä, jos ajatellaan aina positiivisesti. Jos ajatellaan negatiivisesti, ne on vaan ratifioineet, eikä aio tehdäkään mitään.
Ja tässä varmaan on paljon erilaisuuksia, eri toimintatapoja. Suomessa ja Pohjoismaissa perinteisesti suhtauduttu näihin sopimuksiin sinänsä vakavasti. Ja ajatus on, että lainsäädäntö saadaan sille tasolle, että sopimus voi astua täysimääräisesti voimaan. Ja Suomessa on niin pyritty lähdetty siitä, että nämä lainsäädännössä olevat puutteet ja muut puutteet korjataan ne, niin kuin sopimus ratifioidaan. Kynnyksen vetämä vammaisten ihmisoikeuskeskus Vike teki silloin 2006 vuonna ensimmäisen muistion siitä, että mitkä asiat Suomessa täytyisi muuttaa. Ja se oli yksi pohjapaperi silloin, kun tätä työtä ruvettiin varsinaisesti tekemään. Ja silloin mitkä nousi sitten Viken näkökulmasta niiksi asioiksi, jotka olisi näitä ensimmäisiä ja tärkeimpiä asioita? No, tärkeimpiä asioita oli, mitkä nähtiin jo silloin esteenä ja mitkä itse asiassa on vieläkin hieman hankala. Kotikuntalaki, joka tosiasiassa aikanaan esti ihmisten vapaan muuttamisen. Että ihminen, joka oli laitoshoidossa, ei saanut muuttaa kotikunnastaan pois, koska se perusti siihen, että kunta, joka maksaa laitoshoidon määrää, missä ihminen on. Se ei tarkoittanut, että ihminen välttämättä asui kotikunnassa. Mm. Meillä oli ihmisiä, jotka asuivat satojen kilometrin päässä niin omasta kotikunnastaan ja eivät voineet vaikuttaa sen kunnan asioihin, missä tosiasiallisesti elivät jossakin laitoksen piirissä. Ja sitten heidän äänestämisensä kuitenkin, että he olisivat pitäneet ottaa ilmataksi ja ajaa 200-300 kilometriä jonnekin muualle äänestämään kuntaan, missä he ei ole. Saattaa olla jo kymmeniä vuosia olla pois. Tämä oli yksi. Toinen asia, mikä on, ja tämä on edelleenkin hankala, on, mikä liittyy erityisesti kehitysvammaisten. Koska kehitysvammalaki on tässä suhteessa vanhana, niin siellä on hyvin helpoin peruste voida ihminen esimerkiksi eristää. Panna niin kuin käytännössä putkaan omassa laitoksessa. Sitä ei oikein sääntele mikään. Tämä on niin kuin huono asia. Nyt on jo 4-5 vuotta laadittu lakia, jonka nimi on itsemääräämislaki, joka muuttaa sitä kehitysvammaisten pakkohoidon sillä lailla, että tarkoitus on, että se on sama oikeusturva ja suoja kuin ihmisen, joita yleensä eristää. Niin kuin mielenterveyslaissa on, ei psyykkisesti sairaata saa eristää noin vaan. Siinä on aina niin kuin varakeinot. Ja tämä laki, tämä on erittäin vaikea aikaansaada, koska tämä traditio kehitysvammaishuollossa on niin raskas, että viranomaiset. Ja myös mielenterveyspuolella. No mielenterveydestä on korjattu. Se tuli mielenterveyslaki tuli voimaan, niin ihmisiä ei saa eristää noin vaan. Siellä on aina niin kuin mahdollisuus valittaa siitä oikeussuoja, mutta kehitysvammaisessa ei ole mitään ollut. Mm-hmm. Ja tätä on niin kuin väännetty tätä itsemääräämisoikeuslakia pitkään. Ja se annettiin eduskunnalle nyt vuonna 14, mutta se oli niin huono, että eduskunta lähetti sen takaisin ministeriöön. Mm. Ja se huono on ne asiat, mitä vammaisjärjestö on niin kuin monta vuotta sanonut, että tämä ei vastaa niin kuin Suomen ihmisoikeustasoa, että ihmisiä voidaan niin kuin näin löyhin perustein niin kuin eristää tai kohdella tai antaa pakkokeinoja. Mutta mun käsittääkseni myös psykiatrisessa sairaalassa tapahtuu edelleen tämä eristämistä. Mielenterveyspuolella tilanne on se, että lainsäädäntö on kunnossa, mutta kaikki käytännöt ei ole vielä korjattu, mutta niitä on kyllä paljon parantuneisuudesta. Ja uusi mielenterveyslaki nyt sanoo, että ihmisiä ei saa sitoa sänkyyn, ellei ja jättää yksin huoneeseen. Näinhän se nyt joskus tapahtuu. No tämä ja sitten kolmas asia, mikä tässä oli alussa, että miten vammaisten osallistuminen tähän sopimuksen täytäntöönpanojen seurantaan toteutetaan, koska tästä me myös siellä työryhmässä väännettiin kättä, koska sopimus on hyvin selkeä, että vammaisten täytyy osallistua tämän sopimuksen täytäntöönpanojen seurantaan täysimääräisesti. Mm.
Ja tämä oli ihan hirvittävän vaikea virkamiesten ymmärtää. Täysimääräinen ei tarkoita muuta kuin täysimääräistä. Mm. Eli mitä se tarkoittaa täysimääräistä? No sitä, että vammaiset on mukana kaikissa vaiheissa. Mm. Okei. Okay. Siis kaikissa komedioissa, kaikissa kokoontumisissa, kaikissa siinä, missä tämän asian tiimoilta tavataan. Kaikissa asioissa, mikä koskee vammaisten ihmisten. Ne vammaisten ja heidän järjestöjensä täytyy olla täysimääräisesti mukana. Ei tietenkään päätöksenteossa, vaan osallistua siihen. Sitten eduskunta päättää viime kädessä. Ja tätä lipsumista tapahtuu edelleen sitten siitä toiselta puolelta. No, sitä on tapahtunut ja kohta palataan, mikä tämä seurantajärjestelmä. Ja siinä käytiin kova kädenvääntö. Mä voisin lyhyesti kertoa sen, että meillä on kolme elintä, mikä täytyy syntyä tämän sopimushankkeen. Yksi on tämmöinen, englanniksi sanotaan hienosti focal point, tämmöinen yhteistoimisto tai mikä pitää Suomesta YK:hon yhteyttä. Siinä se ratkaistiin sillä, että ulkoministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön virkamiehet ja vammaisfoorumin edustaja muodostaa tämmöisen focal pointin. Ja siellä on vammaisuudella. Sitten nykyinen valtakunnan vammaisneuvosto, siitä muodostuu tämmöinen koordinaatiokomitea. Ja sitä muutetaan vammaisneuvoston rakennetta vähän, että sinne tulee muun muassa ulkoministeriön edustaja. Ja kolmas, mikä oli kaikista vaikein ratkaisu, oli miten tämä riippumaton seuranta järjestyy. Ja monien vaiheiden jälkeen niin siihen löytyi ratkaisu, että eduskunnan oikeusasiamies niihin toimisto ja siellä oleva ihmisoikeuskeskus, niin siitä tulee tämä riippumaton seurantaelin. Ja vammaisten osallistuminen rakennetaan siten, että siellä olevan ihmisoikeusvaltuuskunnan yhteyteen perustaa tämmöinen vammaiskomitea, jossa on vammaisena merkittävä osuus jäsenistä. Se pystyy tekemään riippumatonta seurantaa. Ja vammaisjärjestöt valitsevat sinne ihmisiä, jotka sitten kuitenkin on ei edusta ketään, vaan on riippumattomia kaikesta. Ja eduskunnan oikeusasiamies käsittelee yksilöihin liittyvät asiat. Että miten tämmöinen suuri sopimus vaikuttaa käytännössä suomalaisen vammaisen ihmisen elämään tai ihmisten elämään kehitysmaissa? Tämä on laaja kysymys. Että onko sillä todella käytännön vaikutuksia? No tähän ei ole yksilitteistä vastausta, että tämä YK-sopimus ei muuta mitään asiaa sinänsä hetkessä, mutta se muuttaa, että nämä meidän kannalta tärkeät asiat on tunnustettu ihmisoikeuksia. Ja tämä sopimus on hyvin kattava. Se käsittää työelämän, sosiaaliturvan, kuntoutuksen, liikkumisen, asumisen, joukkoliikenteen, kaikki. Ja siellä sopimuksessa sanotaan, että mitään uusia oikeuksia sinänsä luoda, vaan nyt saadaan nämä vanhat olemassa olevat ihmisoikeudet koskemaan myös vammaisia ihmisiä. Ja kaksi tärkeää periaatetta kyllä tulee sillä lailla, että jos tämän sopimuksen toteuttamista laiminlyö, sitä pidetään syrjintänä. Jos tietysti laiminlyö. Ja sitten toinen asia, että tulee tämmöinen kummallinen, Suomelle vähän vieras käsite, kun kohtuullinen mukauttaminen, mikä englanninkielessä on reasonable accommodation. Mm. Et jos joku vammainen kokee jotain ongelmia jossakin, niin sen paikan omistajan tai palvelun järjestäjän täytyy mukauttaa, kohtuullisesti mukauttaa, että kyseinen henkilö voi käyttää niitä palveluja. Mm. Ja tästä on sitten riivetty. Mikä on kohtuullista mukauttamista. Ja ensimmäinen helpotus on sana kaikille, että kelkää rahamenoa, on se, että kohtuullinen mukauttaminen ei voi olla kohtuullista. Mm. Siinä katsotaan se taho, joka on siinä maksumiehenä, että se on hänen taloudelleen sopiva. Ja se, mitä vammaisten osallistuminen tai toiminta edellyttäisi, niin mitä se vaatii, niin on tämmöinen, mikä on toteutettavissa. Tämä on yksi tämmöinen lyhyen ajan
tämä voi jonkin verran vaikuttaa. Sitten toinen asia, miten se vaikuttaa pitkällä aikavälillä. Ja tämä on ehkä se tärkeämpi asia, että pitkällä aikavälillä Suomen lainsäädäntö tulee lähtemään siitä, että vammaisilla on ihmisoikeus. Tämä ei ole enää niin sosiaalipalvelua, hyvän tekeväisyyttä. Että mulla on sellainen käsitys sen jälkeen, kun tämä sopimus on allekirjoitettu, niin ei valtion rautateet voi tehdä sellaista ravintolavaunua, jonne ei. Jonne siis vaunu, semmoista ravintolaan ei pääse sisään. Se vaan on, se on kielletty. Niin. Eli ajattelet, niin kun, että tämä pitkällä aikavälillä vaikuttaa ihmisten, sekä vammaisten että vammattomien ihmisten ajatteluun. Se vaikuttaa ajatteluun ja päätöksentekoon. Ja silloin, kun kysyt tuossa kehitysmaista, niin siinä on yksi pykälä, mikä puhuu myös kansainvälistä yhteistyöstä. Että kehitysyhteistyössä täytyy myös ottaa huomioon vammaiset ihmiset. Tähän saakkaan sitä ei ole tehty, vaan se on ollut niin kuin hyvästä tahdosta, koskeeko niin kuin kehitysyhteistyöhankkeet kaikkia kansalaisia vai koskeeko ne vaan ei-vammaisia. Niin. Tähän saakka pitkälti on. Niin, eli jos tämä skeptisuus riisutaan pois, niin kuitenkin on niin kuin kysymys suuresta harppauksesta eteenpäin. Kaikki ne varauksineen. Sanotaan, että se on suuri harppaus, mutta hidas. Ja yksittäisen vammaisen yksittäisen palveluun se ei heti vaikuta. Ja paljon on siitä kiinni, että miten meidän niin palvelulainsäädäntö kehitetään. Mutta vammaisen syrjintä on tästä lähtien selvästi kielletty. Kiitos. Kiitos. Ja palataan sitten seuraavalla kerralla takaisin nojatuoliin toivottavasti. Kiva.